valitettavasti nyt saatiin netti takas toimintaan. Tai itse asiassa nyt ollaan varanetin päässä, mutta se tuntuu toimivan hyvin. Joten pahoittelut tästä. Ilmeisesti yleensä todella hyvin ja varmasti toimiva 100 megan koassin netti on varmaan jonkun päivityksen alla tai jotain vastaavaa, koska tarkistin nettikiintiönkin, joka on ihan tyhjillään, ettei voi siitäkään johtua. En tiedä mistä johtuu, mutta ei voi mitään. Pari pottia tossa kerkesin pelaamaan, mitä nyt disconnecteiltä pystyin, ja yksi oli Kojakilla, jolla ryöstin SP:ltä tota Saraliite, ja floppi oli 10-8X ja löin siihen puolen potin konttari, johon Sarah Lee painoi ja me jouduin foldaamaan. Ja sitten tätä Lanter Fantosia vastaan me olin SB:llä ja se lähti ryöstään CO:sta, niin me painoin S8. Se maksoi S8 myös ja se splitattiin. Et siinä oli tää. Kädet, mitä kerkesin pelaamaan tässä välissä, kun striimi oli poikki. Mut tosiaan 12 BB-stäkkiä jäljellä. No itse asiassa nyt nousi just blindit, eli nyt meillä on enää alle 10 BB. 63 pelaajaa jäljellä. Eli ollaan tienattu $73.48. En uskalla käydä edes tuolta läpi, että mitä käsiä on mennyt pakkaan siinä välissä, kun olin disconnectina. Mitäs näkyykö ne siellä, mutta en uskalla edes kurkata. Koska jos siellä vilahtaisi naulat, niin sitten oksettaisi. Ja sitten saadaan S3-suittari, jonka minä kyllä painan tässä. Alle 10 BB syvänä. Saadaan blindit ja antet kotiin. Pysytään jotakuinkin edes elossa. Ollaan tosiaan tällä hetkellä netissä Saunalahden 4G-nettitikulla, joka on ihan hetkeen varmaan niin yksi parhaimpia ostoksia. Todella hyvin yleensä, mitä on joutunut sitä käyttämään läppärissä tai PC:ssä varanettinä, niin tosi hyvin kyllä toiminut ja luotettavasti ja nopea, tosi nopea nettitikuksi. Joten toivotaan, että se myös holdaa mahdollisimman pitkään. Mut joo, webbikamera nyt ei jostain syystä enää lähtenyt. Sain sen ruudun näkyville tossa, mut siinä näkyy pelkkää mustaa jostain syystä, niin otin sitten pois sen mustan ruudun tosta näkyvistä. En tiedä mikä siinä oli, tai mikä siihen tuli sit viaksi, mutta näillä mennään. Pääasia, että striimi toimii ja full tilt toimii. Ja sinänsä erikoinen tilanne myös, että chatti toimi koko ajan, mutta sitten kun yritti avata vaikka iltalehteä, niin ei avautunut. Ja kuitenkaan kone ei näyttänyt, että olisi mistään tuolta, niin kuin, että netti olisi poikki tai mitään, vaan todella erikoinen tilanne. Ollaan taas 10 BB:ssä, kun blindit pyyhkäs ohitte. Joten tällä kiekalla olisi taas kiva päästä painamaan.
umpisoturi kysyy, että millä sijalla breikkiin tulos. Sille menee hassusti nämä rahasijat, että breikkiin mie en pääse. Että toi 15 parhaan joukko, jos pääsee, niin sitten me ollaan jo voitolla jotain kymppejä. Mutta taas 18 parhaan joukkoon, jos pääsee, niin sitten jäädään vielä miinukselle joku 50. Mutta joo, saadaan 9 pari, 10 bb syvän aika standardi pusku. Blindit himaa ja pysytään elossa. Eli tosiaan semmoinen $54 meillä on rahastuksia alla. Ja kokonaiskassa oli $262 tälle iltaa, josta vajaa $7 kylläkin jäi käyttämättä. Tää on taas vähän siinä ja siinä, koska minun mielestä mulla ei ole pakko painaa, mut paljon on kyllä merkkejä tarjolla. Mut mitä en tän vielä foldaa? Me on vähän nitti ehkä tässä tilanteessa, jossa on just vähän yli 10 big blindia. Et mulla tulee foldattua tommosia. Mut just se, että on niin monta takana toimimatta ja käsi on käytännön huono, että aina jos sieltä tulee actionia, niin vedetään 30 pinnasta. Sitten taas S9-suittari näyttää jo paljon paremmalta, joten tän mie taidan painaa. Sieltä tulee isolta stackiltä eristys. Kymppi pari, eli nyt sit vedetään S:ää. Eikä napsu, joten player out siellä 54, eli päästiin nippanappa seuraavalle palkintoportaalle. $81.43 saatiin tosta, eli tehdään nopeat matikat vielä tähän loppuun. Eli rahastuksia $136.34, käyttämättä jäi 6.95, eli ensi viikolle kassaa on jo $143.29 taattu periaatteessa, jos kukaan ei siis nosta, totta kai kaikille tarjotaan mahdollisuus myös nostaa sitten oman osuutensa pois. Mutta kiitoksia taas kaikille seurasta. Pahoittelut, että lopussa oli vähän teknisiä ongelmia, mutta aika nopeasti niistäkin selvittiin. Vihdoinkin Ceratopsissa rahoille, siitä pitää olla tyytyväinen ja päästiin vielä aika pitkälle. Ja painetaan noitosta kiinni. Seuraava ketju sitten, joukkorahoitusketju, tulee niin pian kuin mahdollista, jossa taas matikat on eriteltynä ja kaikkien osuudet nähtävillä, ja sinne voisit käydä joko nostamassa, pitämässä osuutensa paikallaan tai sitten täydentämässä. Ja meikäläinen äänessä seuraavan kerran tiistaina käteisillan merkeissä, joten tiistaina kello 21 kaikki käteiset kiinnostuneet, niin tervetuloa reilille. Mut ei muuta kuin Solid Sunfest äänessä ja minun puolestani oikein hyvät yöt. Moro!